Inåkning handlar om att få 20 åkare att åka sin tåg och som berättar medla historier eller stämningar till publiken på domen. Anu Jääskeläinen är för Marigold var Kaisa Nieminen är för Rocket. Det är de som ansvarar för att programmet går ner hos domarna och att åkarna på dagen delklarar av att utföra det. Ja, hörni, ibland finns det nog mer än vanligt som att historien skulle upprepa sig. För här står jag nu igen och vill berätta att världsmästerskapet i frimåsning går här i Helsingfors fredag och lördag. Och alltså 21 lag från 16 länder som är. Favoriterna är inte många den här gången heller, men det som har hänt på 10 år är att då stod ett lag ovanom alla andra, nämligen svenska Team Surprise. Den här gången kommer de finländska lagen till start som regerande världsmästare och silvermedaljörer. Panu och Kaisa, de är numera världens mest ansedda idrottsledare. Kaisa Nieminen började åka konståkning som 3-åring i Åby. Efter den egna singelåkningskarriären gick hon över till teamåkning och blev småningom tränare. Anu Oksanen har även hon en stark singelåkningsbakgrund. På 80-talet hörde hon till teamåkningspionjärerna i Finland och Marigolds tränare har hon varit sedan år 1963. Kaisa och sin sida gör sin 14:e säsong som tränare för Roketten. Roketten från Helsingin taitoluisteluklubi grundades år 1954 och är Finlands äldsta teamåkningslag. På meritlistan har man 9 SM-guld och 6 VM-medaljer, av vilka den första kom i hemma-VM för 10 år sedan. Roketten är regerande världsmästare och vann också år 2008. Marigold Ice Unity från Helsingin luistelija grundades år 1987. 11 finländska mästerskap och 3 världsmästerskap hade blivit genom åren och totalt 7 VM-medaljer. I fjol tog laget silver. I vinter har världsrivalerna med 4 gånger. 3 gånger har Marigold lättväxt det första programmet, men totalt har ändå Roketten tagit 3 av 4 platser. Jos meillä on ihan itsestään selvää se, että me ollaan tämmöistä ja oikeastaan ainoana joukkueena sinne lähdössä esimerkiksi. Mä en usko, että Suomen joukkueiden taso olisi niin kova, vaan nimenomaan just se, että se kova taso keskenään sparraa ja toisaalta juuri myös sitten siinä tilanteessa myöskin pitää todellakin onnistua. Se ei riitä, että se on hyvä joukkue sinne kisoihin, vaan se vaatii myös sen onnistumisen. Mä näkisin kyllä enemmänkin, että siinä on vaan niitä hyviä asioita, jotka on tehnyt niistä molemmista. Ei ole vaan paremmin. Musta tuntuu, että vuosien saatossa tästä on vielä tullut niin kuin enemmän sellaisia luistelijat on kavereja keskenään. Meidän on helppo keskustella, jakaa mielipiteitä ja me pystytään viemään tätä juttua ikään kuin yhdessä eteenpäin. Ja se tekee meidän lajille taas hyvää. Me ollaan saatu lisää julkisuutta, me ollaan saatu lisää faneja, me ollaan saatu lisää arvostusta IFU:sta ja kaikki tämmöinen näin, niin musta on tärkeää, että meillä on niin laaja rintama kovia joukkueita. Marigolds koreografia den här säsongen heter Beat Italian och The Pirate Queen eller Roketten framför sportprogrammet Carnival of Brazil och filmprogrammet Heaven or Hell. Mä ajattelisin, että teidän ohjelma olisi niin enemmänkin sellaisena kokonaisuutena, että mun mielestä se oli hienoa, että olette jäänyt semmoisen hyvin modernin, teille ehkä epätyypillisen kokonaisuuden jäänyt, mikä mun mielestä on aina rikkaus. Se on rikkaus lajille, mutta myös että joukkue kokeilee, että tekee jotakin uutta, vähän niin kuin omalle tyylilleen poikkeaa. Sinänsä jos vertaa Rokettisia ja Marigoldin ohjelmia tänä vuonna, niin musta siinä on jännä huomata se ero, että Marigold on klassinen ja ehkä naisellinen ja siinä on ihanaa pehmeyttä siinä alussa ja sitten mikä ehkä siihen tulee semmoisena niin nostatisella piikkiaskeleilla ja semmoisella irlantilaistyyppisellä tanssilla, niin se on ehkä sitten taas esimerkiksi Marigoldin tavaramerkki, mutta toisaalta se vähän tauon jälkeen tuodette sinne ja ottaa sinne loppuun. Ei se niin nostattaa, että tekee sen ongelman saaresta.
se palo on semmoinen, mikä me yhdistää ja ehkä semmoinen, että me kumpikin tehdään tätä niin kuin urheilijoille. Että se on se juttu ja se on se tärkein. Ja se on hauska, kun on jotain pisteisohjelmia, kun nähdään, kun jokaisella joukkueella on se valmentajansa tyyli ja leima ja sen näkee tuolta novisi, juniori, seniori, koko siinä kaaressa, että miten se seuran leima tulee, valmentajan leima tulee. Ja sen huomaa, että se on niin kuin hyvä ja hieno tapa tehdä, mutta erojakin löytyy. Se on mun mielestä laji ja meidän Suomen rikkaus myös, että meillä ei ole se, että on se tietty suomalainen tyyli, jolla kaikki luistelee, vaan meillä jokaisella huippujoukkueella on se oma leima. Se on nimenomaan just se meidän jokaisen valmentajan kädenjälkitys siellä selvästi ja sitten työ. Se on aika kauan tehdä siellä samassa seurassa ja samoja ei ole millään. On ja niin kuin joku tuomari on joskus sanonut, että meidän kummankin yksinluistelun tausta näkyy meidän työn jäljessä. Sieltä tietyllä tavalla tulee sitä, mitä me jo luistelijoina tehtiin vuosia sitten, niin se tulee meidän koreografiassa tai liikekielessä esiin. Ja mun mielestä se kertoo hyvin, että sitä oman persoonan pistämistä siitä ylkoon. Ja se on se tapa, millä me osataan sitä tehdä. Me tehdään sitä ehkä kumpikin oman vahvuuden kautta. Ja varmaan meidän kummankin nämä tavoitteet on asetettu sinne, että molemmat haluaa sen maailmanmestaruuden ja tavoittelee sitä, niin tavallaan toinen joukkue joutuu joka tapauksessa pettymään. No, meillä oli viime kerralla muistasin, että me voitettiin hopeeta ja se oli niin kuin hienoa. Silloin mä olin ainakin nuori valmentaja, niin kuin aloitin tätä työtä vasta tuolla tasolla ja musta tuntui, että siihen kohtaan se oli voitto. Ja nyt selvästi niin kuin on kirkastunut siitä se tavoite, mutta tietyllä tavalla niin odotus on ehkä se sama, että pystyy tekemään sen hienon hyvän ohjelman siihen paineen alle. Ja se tulee olla kova kisa, koska siellä on kyllä Kanada on kova, USA on kova, Ruotsi on kova, Venäjä on noussut, että sinänsä, että vaikka me verisesti kisamme keskenään, niin me kyllä tullaan saamaan uudenlaista haastetta mukaan. Että toivottavasti kaksoisvoitto on toivottavasti eri voitto. Meillä ei ole. Sitten Hani skriver